Äläpä minä olen tätä minun äitini varastoa siivoamassa ja täällähän on oikeastaan vaikka mitä hienoa aarretta. Täällähän on patja ihan tuota varmaan käyttökelepoinen. Ja sitten täällä oli näin hieno villapaita. Tää on saattanut vaikka olla minun joskus tuota, no minkä kokoiselle kersalle nyt tuommoinen nuttu päälle mahtuu. Ja sitten täällä on oikein kotimaista laatutuotantoa olevat karhun sukset. Vieläköhän noihin saisi monoja jossakin kohtaa ja jostakin kohtaa. Ja sitten löytyy ihan kahtokaapa vanahat kunnon peltoset. Niihin menisi tämmönen mono. Ja sitten täällä on minun vanhat atomikit. Näissä on jo tämmöiset nykyaikaiset nuo, mitkä nuo siteet, terveyssiteet. Näillä sitä solokkusivakoisilla pikkutyttönä. Voi sitä historiahavinaa. Minusta olisi voinut tulla vaikka joku murtsikkahiihtäjä, mutta minua sitten rupesi se rockerolli ja kaljanjuonti kiinnostamaan. Ja nämä itse asiassa ajattelin, että pitäisiköhän mun ottaa nämä, koska nämä on ihan hyvät vielä, tämmöiset sulkapallomailat. Ja mä oikeasti tykkään sulkapallosta, niin tai no tuo kyllä näyttää tuo kaveri vähän jo huonolta, mutta tuota, pitäisiköhän mun pirruttaa ottaa nämä, ostos vain niitä palloja, niin sitähän pääsis vaikka tulevana suvena sitten sulkapallon pelluuseen, koska miksipä ei, tulispahan jotta järkevä tää minun niin kerran eläessään tehtyä. Ja kahtotaan, sitten täällä on lasten tämmönen istuin. Tuolla se on äiti minua ryttyyttänyt vie päivähoitoon. Varmaan silloin pienenä, kun äitillähän ei ole autoa eikä ajokorttia ikää ollut, niin tuota, sillä sitä on kulkee kulettu. Mikäs tuo? Suksvoijettakin olisi, että täällähän olisi urheiluvälinettä vaikka muille jakkaa. Hui, nyt tältä sammui jo valotkin. Tää varastokoppi tosiaan siis pitää tyhjentää, kun tämä vuokrayhtiö, Petterin kulma, miksipä sitä nyt ikinä sanotaankaan, niin suuressa viisauessaan päätti, että ne ruppee näistä perhanan pikkukopperoista velottamaan lisää vuokraa. Niin äiti sitten tuota totesi, että hänellä ei siellä ole mitään semmoista, mikä pitäisi säästää, niin se joutaa tyhjentää oikeastaan koko paska ja lyö ne tavarat sieltä roskikseen. Ja sillä tavalla, että hän ei ruppee siitä kyllä mitään maksamaan. Joten eihän tässä auta kuin ryhyttävä hommi. Tää oli mun mielestä lapsena kauhean pelottavaa tämä kellari jotenkin. Aina jos mun piti jostain syystä käydä täältä, niin mä kävelin silleen niin kuin laput silmillä käytävän päästä päähän, koska mä olin tosiaan aika herkkä ja semmonen arka ja väsykkä lapsi, niin musta tuntuu, että täällä voi olla vaikka kummituksia ja kaikkea muuta semmoista ihan hirvittävää. Mut joo, eihän siinä, ruvetaanhan sukset kantoon ja roskikseen. Eipä noilla varmaan mitään jälleenmyyntiarvoa ole, eikä noilla varmaan kukaan kyllä yhtään mitään teekään. Tuossa on muuten vielä vanhemmat sitteet sitten. Mä jopa ihan lapsena tykkäsinkin hiihtää, että me äitin kanssa käytiin just paljon silloin hiihtelemässä. Ja en tiedä nyt sitten aikuis, no eipähän mulla kyllä ole suksiakkaan ja onhan mulla kyllä huono kuntokin nykyään, niin ei se varmaan enää niin lystiä mahtaisi olla. Voi kahtokaa. Tämä on varmaan ollut joku pikkusolokun pikkuhattu. Joo, semmoista ajattelin näyttää, että tämmöistä täältä löytyy tänään. Tämä saatiin varasto siivottua ja kyllä minä toin totta ne sulukapallomailat. Sieltä otin parempaan talteen, että sitä kesällä tullaan sulukapallivideoita sitten, että sitäpä odotellessa. Ruppaisikohan se morsia vaikka minun kanssa pelilöille. Joo, kylläpä kyllä. Se pitää vielä reilun tunnin verran käydä tuolla kämpillä ja ottaa kämmäilemässä ja sittenhän tästä joutaa sinne työmualle. Olisikohan tuo varaston siivoushomma pitänyt kuitenkin jättää ehkä vähän lopumalle viikkoa, että tuntuu taas, että meni mehut aika huolella siihen, mutta kerkeähän tässä tosiaan hetken vielä toipua. Elikin muuten ihmetelkö, että miksi minulla on samat vaatteet kuin edellisvideolla, koska edelleen samaa päivää eletään, että minä vaan rupesin tätä uutta vilimiä kuvaamaan nyt tähän heti vanhan perään, kun on nyt intoa tupettaa. Ja jos ihmettelette, miksi mulla on 2 kappaletta hotdogkeja taskussa, niin mä ajattelin, että mä otan ne töihin evääksi. Kävin tuosta lähikaupasta ne ostamassa. Siellä on vähän
Tai no kyllähän siellä sitä einestä jo oli aika paljonkin eri vaihtoehtoja, mutta hirmu vähän oli mitään semmoista niin kuin minulle mielussataa, niin minä en totistin noita, että eiköhän noilla näläkeä sen verran siirrä, että jos iltaa jollain lailla pysyisi hengissä. Kyllä vaan. Täällä on lehtiä puista puonut vaikka ihan muille jakkaa. Se on syssynyt ja kerran ihan minä olin sitten ajoissa, kun mulla on yleensä vähän viimettiinkaan jäänyt nuo talavirengashommat, niin nythän täällä sitten olisi mastaa ja pintaa vaikka vähän muille jakkaa, että nuo ei ole kuin pari talavea minulla ollut nuo nastarenkaat, niin nehän on käytännössä vielä uudet tuohon autoon ja minun standardeille muutenkin. Sehän nyt on, kun minä ne olen ajallaan vaihdattanut, niin sehän ei tietenkään se talavia liukaskeli tule varmaan vasta kuin tammikuussa ja nastat sen, kun kuluvat kulumistaan, mutta sille ei nyt taida mitään. On vähän ainakin takatalaveen varrauduttu ja tietysti kun minun pitää sinne morsiamen luoksekin aina ajaa se parisattaa kilsaa, niin eipähän yllätä sitten siellä pakkaset ja liukkaat kelit, että kaipa se on parempi näin. Ja ellään jo vähän tulevassa keväässä, kun katoin tuossa noita pätkiä, mitä on tullut kuvattua, niin minähän siinä edellisellä vahingossa puhuin, että takatalvi saattaa tulla, mutta meinasin siis ihan, että talvi saattaa tulla, että sitä siis tarkoitin. Joo, ja sitähän minun piti kanssa sanoa, että kyllä se vaan niin taitaa pitää se vanha sananta paikkansa, että toisen roska voi olla toisen aarre, kun minähän kannoin ne vanhat hiihtimet sieltä roskiin sieltä varastosta ja kas kummaa, kun minä sitten lähdin sitä seuraavaa kuormaa köijäämään, kun siellä oli se patja ja jotakin tämmöistä pikkusällää siellä varastossa, niin lähdin niitä viemään sitten sinne roskiksille, niin siinä oli joku eukko ja se otti siitä niin ne minun vanhat atomikit ja vei ne omaan kämppäänsä se täti, että eihän siinä, jos ihan oikeasti niin vanhoille suksille on jollakin käyttöä, kun siellä yksissä sauvoissa luki, että ne on siis suksisauvoissa, että ne on ollut minulla niin 2B-luokalla, eli onhan siitä jumalauta jo monta kesseä vierähtänyt ja paljon vettä on paloisvirrassa virrannut, niin jos joku yli parinkymmentä vuotta vanhoja suksia tarvittaa ja haluaa ottaa, niin mikäpäs siinä. Toivottavasti tulee hauskoja sivakointihetkiä sitten hänen lapselleen. Jos vähän älyäisi, että siellä on aikuistenkin suksia, niin ottaisi sitten itselleenkin ja voisi mennä vaikka penikkänsä kanssa hiihtelemään sitten talavella. Sehän olisi oikein hauskaa, niin kuin minä niitä minun ja oma äitini hiihtoretkiä tuossa aikaisemmin lämmöllä muistelin. Joo, sitten mulla olisi vähän projektia tässä. Minun pitäisi ruveta tuolta pakastimesta nimittäin vähän syömään tätä tavarataa poikkeen, kun tänne ei kohta ihan oikeasti mahu yhtään mitään, koska tämä on täynnä näitä, mitä nämä nyt on. Nikotiinipusseja, kun minähän silloin erittäin älykkäänä psykopaattina vähän ennakoi, että siinähän käypi vielä niin, että tämäkin lystihän se tullaan Suomessa vielä kieltämään tai ainakin joten niin hyvin paljon rajoittamaan, niin minähän silloin kun niitä myytiin näissä verkkokaupoissa, niin kun oli hyviä alennuksia, niin minähän noita silloin tillaili, että onpahan niitä nyt sitten käyttää ja nythän niitä sitten on ja mikä parasta, niin minä ennakoin senkin, että varmastihan kun kaikki hauska aina kielletään, niin ne kaikki karamelli ja marja ja kuusenkerkä ja paskanmakuiset kielletään, että se varmasti tulee olemaan hyvin rajoitettu se makupaletti sitten, niin minähän ostin sitten niitä eri makujakin hyvin runsaimmitoin talteen, mutta nyt alkaa tosiaan tila-ahtaus tulemaan, niin pitäisi ehkä vanhemmasta päästä aloitella, että sehän olisi jotain jauheliharuokaa varmaan sitten kehiteltävä nyt muutamaksi päiväksi, että olisikohan se jauhelihakastiketta vai makaronilaatikotaa, ehkä ei, koska mä just söin semmoista laatikkoruokaa, niin en mä ehkä taas jaksa, mutta jauhelihakastikehän se voisi olla ja siihen vaikka pernoja tai spagettia tai jotain kaveriksi. Että sitäpä voitaisiin sitten kahtoa vielä tämän videon nimi, että mitä minä siitä sain aikaiseksi. Minä kyllä nyt enää kerkiä, kun kohta velvollisuudet kuhtuu, mutta jos sitten vaikka tuossa lopumalla viikkoa palataan niihin ruoka-aiheisiin asioihin uudemman kerran. Nyt se on tämä sikolatti suotu siivottua ja sitä on keskiviikkopäivää asti jo eletty tällä viikolla, että niinhän se on taas aika rientänyt ja hauskaa ollut ja sillä tavalla. Ja täällä on sitten seuraava askare tuloillaan, siellä potut kiehuu, niin pitää ruveta tekemään sitten sitä jauhelihakastiketta, nauta, vilja, porsas, jauhelihasta ja sipulista, eli ihan perinteistä
ruskeata kastiketta, mutta minä en siitä nyt ala mitään videota tekemään, koska eiköhän jokainen osaa jauhelihakastiketta tehdä, ja jos ei osaa, niin voi sitten vaikka yläkoulun köksän tunneilla sitä opetella. Vai opetellaanko se yläkoulun köksässä mittaa ruskeata kastiketta? Minä oikein muista yläkoulun köksästä mittaan, paitsi sen, että kerran tehtiin teeleipiä ja ne oli semmoisia ihme känttyjä ja minä melkein tukehuin niihin, tai sitten mä olin vaan liian ahne syömään niitä. Ja sitten sen, että niitä säilykeananaspurkkiloita pöllittiin sieltä köksän luokasta ja sitten linkkarilla niitä vessassa avottiin ja syötiin sitten niitä ananaksia. Että semmosia mukavia muistoja yläasteen köksestä, että silläpä minusta on varmaan tämmönen kotitalousihme tullutkin. Mutta tehdään makutesti siitä sitten kuitenkin. Ja toinen juttu, niin minullahan se on, tämä on vielä ihan juomata, tämä Armin tuliainen, tämä Fireballi 50 ml siinä on, että eihän tässä nyt varsinaisesti niinku juomalla tätä juo, mutta voisihan sitä maistella. Ja minä itse asiassa vähän jo googlettelin, että onko mitään, niin kuin mihinkä tätä voisi käyttää, koska minusta tuntuu, että tämä on niin kuin ihan semmoista juomalla juotavata ole, että minä en usko, että minä siitä ainakaan tykkään. Niin minä jostakin sitten netin syövereistä luvin, että voi tehdä semmoista Fireball-kaakaota, että se on oikein mukava tämmöinen talvinen drinkki. Talvihan siellä selvästi on, kuten näkyy. Ei ole kuin 10 astetta lämmintä, niin sehän on jo melkein pakkasta. Ja mikä tuuri, niin minullahan itse asiassa on täällä kahtakin eri sorttista kaakaota. On tämmöistä kaakao, paitsi niin, no leivonta ja kaakaojuoman valmistamiseen. Ja sitten on ihan tätä voi poika, oboi kaakaota. Tuotakin mä tarvihin niinku tyyliin 2 ruokalusikallista yhteen drinkkiin joskus, silloin kun oli se drinkkien tekostriimi silloin keväällä. Mutta mä ostin sitä tuommoisen jumalattoman nyssäkän ja mä ajattelin, että hei, että no ehkä mä joskus, ehkä sitä tulee juotua sitä kaakaota sitten, niin paskan marjat, kaakao on pikkulapsille, enhän minä ole sitä tullut juotua, mutta kyllä se tälleen viinan seassa saattaa kaakaokin mennä, niin tehdäänpä tästä nyt jauhelihakastikkeet ja maistetaan sitä. Ja sitten huomenna torstaina, kun minä pääsen iltavuorosta 10:00, niin minä otan sitten pienen Fireball lämmittävän kaakaon ja makutestivideon teen siitä sitten ennen kuin menen makkoomaan. Ei silleen nyt nimittäin voi juopumistarkoituksessa juoda, kun minulla on perjantaina tärkeitä menoja. Minun pitää mennä 4:30 heti isän luokse kahtomaan raveja ja sitten myömennään syömään ja sitten tullaan morsian tänne myöskin, niin eipä se ole rapuloissa olla, mutta ainahan sitä nyt yhden pienen paukun kärsii rankan työputken päätteeksi ottaa, jotenka ensin nyt nämä kuitenkin nämä jauhelihakastikkeet. Niin, siinäpä sitä olisi ruskeita kastiketta ja pottuja, oikein vanhaa kunnon kotiruokaa, mikäpä sen parempaa. Ja kyllähän se vaan näin on, niin kuin sanassakin sanotaan tosiaan, että ylpeys käy lankeemuksen edellä, että kyllä se taitasi olla minä ihan itse, kuka sinne yläasteen köksän tunneille joutaisi mennä takaisin ja varmaan tällä kertaa tehdä jotakin muutakin kuin varastaa niitä ananaksia sieltä ja muuten vaan perseellä, koska mulla on vähän semmoinen epäilys, että tämä ei onnistunut ihan hirvittävän hyvin. Koska siis tää lähti oikein hyvin menemään, se kastike saostui oikein kauniisti ja sitten mä ajattelin, että mä laitan ne lihaliemikuution, koska miksipä ei. Mutta sitten mä luojan kiitos ajattelin, että minä ensin maistan sitä, koska niissä liemikuutioissahan on suolaa, että siitä ei tule ylisuolasta. Ja siinä maistamisvaiheessa minä sitten huomasin, että tämähän on ihan vitun suolasta, että eihän tänne mitään kuutioita enää laiteta. No, sitten minä tietysti laitoin sinne vettä. Ja sittenhän siinä kävi niin, että siitä kastikkeesta tuli aikamoista lirua. Eli nyt minulla on suolaista lirukastiketta. Ja ne perunathan oli semmosia valtavia järkeleitä, kun minä en niitä viihtinyt pilikkoa pienemmäksi ennen kuin rupesin keittämään, laiska kun olen tietenkin, niin sitten minä menin tuonne nettiin öyhöttämään ja jätin ne potut kiehumaan ja kastikkeen saastumaan, niin ne potuthan sitten meni niin ylikypsiksi, että ne hajosi ihan atomeiksi kuoriessa, että tämä oli nyt sitten semmoinen kokkivideo tällä kertaa, että täytyypä sanoa, että melkein jo ne Fireballit maistuisi tässä vaiheessa, mutta eihän sitä nyt semmosia tänään voi harrastaa. Mutta ei siis ihan hyvältä se ainakin näyttää, että kaunista siitä tuli, jos ei muuta. Mutta maistetaan nyt, että onko tämä ihan niinku syömäkelvotonta. Toivottavasti ei, koska mulla ei ole oikein kauheasti rahaa. Tai siis on rahaa, mutta mulla on kauheasti kaikkea rahaa mennoa, niin tämä nyt pitäisi jollakin keinon kuitenkin syödä pois, että ei tarvitse jatkuvasti rampata missään ruokaostoksilla. Niin jospa tämä olisi semmoista niinku syömäkelpoista, että ei tarvitse olla hyvää, mutta kunhan tätä pystyy syömään. Mm. Mm-hmm.
Hyvänen aika. Peli ei ole vielä ollenkaan nimittäin pelattu, koska tästähän tulikin oikeasti tosi hyvää. Musta tuntuu, että se ehkä kuitenkin se, vaikka tämä onkin vähän koostumukseltaan tämmöistä luirua, niin se veden lisääminen kyllä oikeasti teki hyvää, koska ei tämä nyt ole liian suolasta, vaan tämä on oikeasti aivan hyvää. Joten näin tässä nyt kävi. Mutta huomenna me palaamme sitten asiaan sen Fireballin merkeissä, joten älä ihan vielä lopeta videon katselua kuitenkaan. Joo, mitenkä se sanoo kanssa TikTokkaa ja Räsäsen Janne sillä videolla, että kotona ollaan ja viinaa otetaan. Nyt on nimittäin minulla sama tilanne, jotta kotona ollaan ja viinaa otetaan. Tuossa ihan just hetki sitten tässä kotiuvuin, tuossa just morsiamen kanssa lopettelin puhelua ja pitää nyt ruveta tämä video ryskämään pakettiin ja sitten me ruvetaan pääskäänsäkun kanssa pelloamaan vähäksi aikaa ja sittenhän siinä jo takia muuta, niin jaksaa taas huomenna sitten näitä harrastuksia harrastella. Kyllä, eli nythän se on sitten testissä tämä Fireball kaakao juoma karakelasista. Ja maitona on tietenkin punaista maitua. Joo, kiitoksia vaan Armille nyt sitten vielä kerran oikein lämpimästi tästä Red Hot Liqueur Blended with Cinnamon and Whiskey Fireball juomasta. Ja oikein lämpimät onnittelut Armille uuden pesukoneen hankinnasta. Joo, tänään töissä ei mistään muusta puhuttukaan, se oli niin spektaakkelimainen juttu tämä. Tää tuoksuu vähän niin kuin... Se varmaan tekee tuo kaneeli sen, mutta tästä tulee ihan joulu mieleen, että tämähän voisi olla joku tämmönen joulun ajan drinkkienkin juttu. Piru, mä en nyt mitenkään saa päähän, että miltä tää, no siis vähän glökiltä, mutta myös joltakin muulta jouluun liittyvältä. Tehdään tämmönen maltillinen määrä. Ei tehdä sitä samaa virhettä kuin siinä edellisellä drinkkivideolla, mikä oli se... Manna kolada, kun siinähän minä pirulauta laitoin sitä viinaa liikaa, niin siitä tuli ihan juomiskelevotonta, niin säästetäänpä tuo loppu, että tätähän voi maistaa vaikka ihan sitten tuosta, hei, maistetaanpas muuten ihan tälleen pikku siivut. Aika hyvää. Itse asiassa on. Siis semmoista ärpäkkätähän tuo on, kun siinä on varmaan se viski ja kaneeli luonnollisestikin sen tekevät, että se on vähän tuommoista ärtsyä, niin aika semmonen puraiseva kokemushan tuo oli, mutta ihan hyvää, oikeesti siis ihan yllättävän hyvää. Mä jotenkin ootin, että tuo olisi kovinkin pahaa, että tästä ripulivellistähän saattaa kehkeytyä ihana tämmöinen illan drinkkivinkki. Noin, laitetaan ihan reilusti maitua, niin ollaan rotevia tyttöjä kohta, kun juuan punaista maitoa. Pitää ottaa semmonen trinkkitikku minun, kun... Kato perkele, sieltähän maksamattomia laskuja vyöryy päälle. Ai vittu, ihan hurjalla voimalla. Niin trinkkitikku, niin hämmennetäänpä ja sitten päästään maistamaan. Ja sittenhän se voisi oikeastaan olla tämä vede jo tässä, niin minä pääsen sitten tosiaan pelloomaan ja muuta. Miksähän tää tuoksuu nyt vähän niinku salmiakilta tämä juoma? Tältä se näyttää ihan kaakalta. Kaakalta näyttää ja salmiakilta tuoksuu, mutta otetaanpas nyt se kuuluisa makutesti. Siis... Tämähän on muuten ihan helvetin hyvää. Ihan siis epäironisesti, tuo on kyllä tosi hyvää. Suosittelen kaikkia lämpimästi testaamaan Fireball kaakaojuomaa. Se lämmittää oikein mukavasti. Mutta ei kyllä ihan tosissaan niin kuin turhan paljon tätä ei kannata lisätä, koska tämä on vähän semmoista ätiäkkätä niin sanotusti. Mutta minäpäs lähden tästä nyt pelaamaan ja nauttimaan tämän drinkin ja sitten minä lähden suihkuun ja nukkumaan ja huomenna katsomaan raveja ja syömään ja sen semmoisia puuhia. Mutta kiitoksia kaikille, jos jaksoit katsella tämän videon tänne asti. Laita peukku, jos oli hyvä ja alapeukku, jos oli ihan paska ja muistakaa olla humalassa. Ja ensi viikolla palataan taas sitten videoiden parissa, niin heippa hei!